Nekalan Koivistonkylän yrittäjät palkitsevat tänä vuonna pitkän linjan tekijän, joka ryhtyi yrittäjäksi 22-vuotiaana alkavan laman kynnyksellä. Ahkeruus kovankin onnen voittaa, sanoo vanha kansa, ja niin vain yritys täytti tänä vuonna 33 vuotta. Sattumalla oli aikoinaan näppinsä pelissä yrittäjän ammatinvalinnassa. Nuoruusvuodet menivät vahvasti urheilun merkeissä. Pesäpallo, jääkiekko ja monet muut lajit kiinnostivat niin, ettei koulunkäyntiin oikein jäänyt aikaa ja energiaa, mutta äidin vaatimuksesta joku ammatti piti hankkia. Opiskelupaikka löytyi lopulta ammattikoulun rakennuspuolelta. Ala ei tuntunut omalta ja koulu oli pakkopullaa, kunnes sattuma puuttui peliin. Opettajan tuttu, kokenut rappari tarvitsi apulaista ja jostain kumman syystä tänään palkittava yrittäjä ilmoittautui vapaaehtoiseksi. Taikuri oli itsekin hämmästynyt, kun homma alkoi sujua. Ei kun kurssille opettelemaan lisää rappauksen saloja ja saman tien töihin. Ahkeralle ja päivä päivältä osaavammalle rapparille riitti töitä. 1990 oli aika siirtyä yrittäjäksi. Aikomus oli työllistää vain itsensä, mutta ennen pitkää kävi selväksi, että kysyntää oli enemmän kuin yksi mies ehti tehdä. Asiakkaiden luottamus kasvoi ja kohteet muuttuivat pikkuhiljaa yhä vaativammiksi. Yrityksen tunnukset nähtiin yhä useammin arvokohteiden saneeraustyömailla. Kartanot, kirkot, raatihuoneet, upeat vanhat tehdaskiinteistöt ja keskustojen arvorakennukset tulivat tutuiksi. Yhä laajenevien projektien läpiviemiseen tarvittiin lisää tekijöitä. Yrityksen hyvä maine houkutteli tiimiin alan parhaita osaajia sekä Suomesta että ulkomailta. Yhtiö on kasvanut harkiten pienin askelin ja talous on pysynyt tasapainossa myös laskusuhdanteissa. Uusia haastavia kohteita tulee työn alle sopivaan tahtiin ja tulevaisuus näyttää valoisalta. Yritys työllistää kymmeniä alan ammattilaisia ja liikevaihto ylittää tänä vuonna 7,5 miljoonan euron rajan. Viime vuosina myös toimitilan rakentaminen on tullut osaksi yrittäjän liiketoimintaa. Hyvät naiset ja herrat! Nekalan Koivistonkylän yrittäjien vuoden yrittäjä on Ilkka Laurel, Rappaustekniikka Laurel Oy.